Täällä paistaa aurinko ja minulla on pitkästä aikaa verhot auki ja mä en ole Oho. tottunut tällainen valossa. Näkyy vittu kaikki pöly. Se siinä on se paha, kun vet veron, niin kaikki se paska näkyy. Vittu, mitä niillä pinnoilla on äkkiä tai... Tulee paljon siistimpää, kun vetää verhot vähän äkkiä takaisin kiinni. Niinpä. Oliko se tyhjä? Juu. Mä en tiedä, mitä se hän tuijottaa sitä saatana vittu. Ui, älä! En ees paskantanu housuihin, niin vittu. Mihin sä meet? Really, nigga? Ei, vittu! Oi! No vittu, se käveli tos vaan, saatana. Taas toi perinteinen. Hei, vittu, metri ohi tän vittu. Tuli pakkaa. Vittu ta... Otti tippaaliseen, se ei kuollu. Joo mä näen. Vittu! Opettakaa se mun ampuminen! No! Mennä tuppuun, saatana mulkku! Kaksi selkää ja yksi naamaa. Vittu, mikä pommu toi yks otti. Se hyppäs niinku päälle. Se kuoli, älä sitä enää. Ai siellä. Okei, okay, let's fuck. Lipas! Granu! Äiti! Ei saatana, mä kuoli. Se on viimeinen. Se oli viimeinen. Huhhuh, olipas intens. Toi oli hauska. Joo. Vauhdilla sisään. Toi oli kuin vitu speedrun, saatana. Vasen. Ei! Joo, ei mitään, lataa ihan rauhas vaan, pitää. Mä jo kattelin sille, että jos se kääntyy, niin sit mä alan kyllä heti pistoli käteen. Ei. Jos mä oon ihan hiljaa eikä liiku, niin se ei välttämättä kuvaa. Mun tuli linja. Ah, sori. Granu! No. Stoi! Ui! Oli se. Mitä mä en vittu kuollut tohon? Mäkään kuollu. Mä tuijotin sitä vittu granaattia tossa maassa. Ei no vaan käsi pään pois päin siitä. Jos ei se näe mua, niin se ei tee mitään. Joo. That's an RPG! Ai. Että niinkö kävi? Näin kävi. A few moments later. Oh.
Sama paikka. Mitä tohon nyt sanois? Jo. Se jääty. Joo. Eventually. Oh! Vittu kunno blind fire. Vii vittu. Millä kaarella se heitti se? Kuoletko? Vittu, toi oli sitkeä sissi. Grenades! Shit. Bye, have a great time! Vittu täällä sataa näin. Oi vittu se toinen! Mitä vittu se teki? En tiiä. Yli nurkkaa häpeämään saatana. Yeah. Päätään siellä miten vittu toi pässi ampu vierestä 3 kertaa ohitte vittu. Jei! Ui helvää! Jiit! Oi! It was at this moment that he knew. He fucked up. Oi perkele! Mä otetaan turpaan nyt oikein kunnolla. Otetaan turpaan ihan huolella vittu. Loppu nyt. No vittu sä mennäs tappaa. Siinä on granaatti tos ilmastos Jackin naama ees. Saaks sä mulle screenshotin siitä? Saiko mä sinne? Kuollut ku se toinen! Mä lähdin vaihtaa targettia ja se ei saatana kuollu se toinen.